Joo, nyt on tässä näitä hydrauliikkaletkuja ottanut irti kopista lähinnä, että saa sen seuraavaksi tuosta pois. Ja mielestäni sain ihan järkevän järjestelmän itselleni tähän keksittyä. Niin me ollaan tää letkulista ja jokainen letku on nyt niin kuin numeroitu. Se on niin kuin työ- ja ohjauspiiri ja sitten on vähän lyhempi lista tuohon ajopuolelle. Niin nyt on niin kuin jokaiselle oma tunnus. Tuossa on Dymola on aina tulostanut lapuun aina sitä mukaan, kun otan letkun irti. Ja tänne on nyt vielä merkannut niin kuin numeron aina, että minkä on ottanut ensimmäisenä pois. Niin sitten kun tuosta ainakin näkee suurin piirtein sitten, että missä järjestyksessä ne onnistuu se kassaaminen varmasti. Ja sitten on tuohon laitoin nosto-oven kiskon tuommoisen puurimaan ja siihen on nyt ripustanut rautalangalla. Ja nämäkin on niin kuin järjestyksessä, että tuolla on niin kuin ensimmäinen, minkä otin ja tänne päin sitten liikkuu. Niin periaatteessa kun tätä noudattava toiseen suuntaan, niin ei hirveästi pieleen mene. Alapuoli on vielä letkusta auki, niin vielä kuitenkin tippuu pitkän aikana muutama tippa tuolta, vaikka enimmät tuohon sankkoon laskinkin. Yläpäät on sitten tulpattu, ettei paska menisi sinne. Ja sitten on tuossa aina tuo tunnus, ei vaan mennä kestä, kun ei tarvitse paljon öljyä olla tuossa, niin se ei pysy. Jos se nyt kestää sen aikaa, mitä ne tässä roikkuu. Tuohon aina nosturi on hyvä laittaa roikkumaan ja tiputtaa jo enimmät tuohon sankkoon suoraan. Tästä tosiaan nyt on kopista otettu jo ohjauksen letkut pois ja tuolta lohkolta nuo lattiaan menevät otin jo pois. Että ei tässä enää ole oikeastaan kun tuon lohkon paino- ja tankkilinja pois, niin kopista on kaikki hydrauliikkaletkut pois otettu sitten. Sen jälkeen ottaa vielä nuo kytkinvivut ja vaijerit ja sähköt, niin alkaisi olla koppi sitten niin kuin nostokunnossa. Moottorin varmaan nyt jätän vielä tähän runkoon koska en ole vielä kerinyt ostaa noita jakopääosia sun muita, niin tässä on aika helppo kumminkin tuo jakopää tehdä, kun se on tuossa rungon päällä, niin jätän sen nyt moottorin vielä tuohon paikalleen ja nostetaan nyt koppi ensin ja sitten pääsee tuonne kopin alla oleville letkuihin sun muuta niin purkamaan pikkusen helpommalla. Siinä se osakasa vaan on kasvanut pikkuhiljaa. Tuon penkit ja ratit ja lohkot ja sähköt ja vähän lisää letkujakin tullut siihen. Nytpä se on koppi irti rungosta on kaikki purettu. Ja kiinnikkeetkin pitäisi olla jo irti. En ole vielä nostanut. Kyllä täällä vähän enemmän tilaa tälleen on. Tyhjän näköinen. Tuosta on jo tapit irti ja sitten nämä mutterit on tuosta etukiinnikkeestä jo irti kanssa. Tää nyt tämän nosturin päätin, että nostan tuolta. Nämä takakynkät menee mukavasti tuonne alle. Ja sitten tuo etupuoli, niin se on nyt noista ne on sen verran lyhkäiset, niin laitoin sitten liinan tuosta niin kuin ympäri. Liinan ympäri tästä, että nuo ei niin kuin pääsisi sitten niin kuin muplahtamaan missään vaiheessa. Mutta ennen kuin nostan tuon, niin pitää tuolta irrottaa nuo ajopumpusta nuo letkut, koska ei tätä saa työnnettyyn käsiin, kun siellä on pumppu vastustaa koko ajan. No niin. Nythän tässä olisi seuraavana kopin nosto. Katsotaan, miten se lähtee. Siitähän se nousee. Täytyy vielä tarkistaa, että ei mikä tavalla ota kiinni mihinkään.
Aika tunnoton tällä nosturilla ruveta. Tämä on tämmöinen korotettu malli. Sieltä on hyvät näkymät tuolta ylhäältä. Tuo on se ei ole lähtenyt irti, vaan se on hajonnut tuo Stefa tältä. Kun me näin tuossa aikaisemmin, että se niinku oli tälle, että se on Stefa muplahtanut irti, vaan se onkin hajonnut. Ilmeisesti pikkusen se väpättää se akseli tuohon nähdä sitten, että se ei kestä. Ei tuo kyllä öljyä näytä, että se olisi hirveästi valunut. Siellä on niinku suurin piirtein tuon verran sitä öljyä. Tietysti mitä roiske nyt tulee, mutta katsotaan liikkuuko tämä nyt, kun mä teen tuon letkupatentin tähän. Joo. Kyllä se nyt menee. Saadaan työntää nyt tämä alakerta tältä pois. Ei tämä mikään helppo silti liikutella, vaikka tähän sillä öljy kuitenkin vastustaa. Jotenkin hauskan näköinen tää tälleen ilman koppi. Heti alkaa jotenkin mielikuvitus laukkaamaan paljon enemmän ja jotenkin siistimmän näköinen. En tiedä mistä syystä. Ja seuraavaksi voidaan näitä ohjaksen sylintereitä ottamaan pois ja nuo viimeiset letkut sieltä. Sitten tätä saapi käsi jo käännelläkin sen jälkeen. Käyn seuraavaksi tuon kopin kimppu nyt, kun se on tuossa erillä nosturilla vielä. Tuohon alkuun nyt riissun nuo loput irto-osat, tuuletusvitilet ja pyyhkijämoottorit ja puhaltimet ja noita viimeisiä ääneneristysmattoja sun muita tuossa. Riissussa niin kuin täysin metalliosiksi. Joo, nyt se on koppi riisuttuna. Nuo ei harmillisesti lähtenyt sen kankkan mukana. Pitää katsoa millä työkalulla ne nuo sais parhaiten. Varmaan joku taltta. Nuo jätän tuonne, nuo on ihan hyvää vaimennusmateriaalia, niin antaa olla. Nuo varmaan jätän nämä, ne mahtuu tuossa olemaan, niin tuosta saa sillä nosturilla laskettu sen takaisin. Nyt tämmöiset hiiu pois. Tuo hiio siistimmäksi ja tuohon tehdä paikka. Tuohon tehdä paikka. Tuohon. Hiio pois. Tuohon tehdä luukku. Ja sitten tämä iso vaakareikä niin umpeen ja tuo umpeen. Ja tässäkin niin umpeen pikkusen matkaa, että tämä on niin kuin päällekkäin, niin tähän tulee semmoinen niin kuin läpivienti. Voisi siihen miettiä sitten vaikka jonkun kumin, niin olisi sille vähän tiiviimpi. Tämä metalli tähän laitet, että siihen tulee se lattia vaneri, niin se peittää ja matto, niin pääsee nopeasti huoltamaan.
Sitten tässä on pikkusen ikkuna-aukossa, tässä on pieni lommo. Tämä yrittää oikaista se. Sama tällä yläreunassa on ihan rako tuolla ja nuo oikaista, että saapit ikkunat paikalle sitten. Nämäkin tässä nyt varmaan mahtuu kyllä olemaan. Sama tuossa kopissa nuo. Ei niillä niinku mitään virkkaa nyt ole, mutta on ne kuitenkin sen verran topakkaa rauttaa nämä, kun tässä on ollut se trukkirunko kiinni. Tuolla on ollut sylinterit ja tuossakin varmaan osittain ollut kiinni, en tiedä mikä. Mutta nämä on sen verran topakkaa rauttaa kyllä, että jos tarvii niin kuin jotakin johonkin niin saapihan ne siinä olla periaatteessa. Voipan tuolla laittaa vaikka lisävalo. Joo, tässä on tää puhallinkotelo, eli se täältä takkaa sivukanavista tulee tuo raitisilma tänne. Se raitisilmat on niin kuin koko tämä kotelo on sitä raitisilmakanavaa, eli jos tänne laittaa radiot ja näin, niin ne on niin kuin raittisessa ilmassa. Ja jos ei laita radio, niin sittenhän se imee myös tästä sitä ilmaa tuo puhallin. Ja sitten se puhallin painaa sen suoraan tähän pienempään kotelolle, ja siinä on 2 suutinta suoraan niin kuin alla, että nuo varmasti on niin kuin kaikkein tehokkaammat, ja sitten täällä on 2 suulaketta tuonne alla. Että ja tässä oli tosiaan lämmityskenno tässä, että se niin kuin imupuolella on. Ja sitten tuossa on raitisilmasuodatin ennen sitä kennoa, niin tänne se kerryttää sen kaiken lian, mitä se imee. Pitää vähän putsailla näitä ja laittaa sitten tuo lämmityslaite. Katsoa se moottori, että toimiiko se. Ja kenno melkein voisi olla hyvä testata, että kestääkö se ja uusi suodatin ehtii jostakin. Tuossa on kanssa näköjään aika monen lommo pitää tuo yrittää oikeasti. Ja vähän kolhuja saan. Pitää aloittaa tuosta noista lattian täytöstä melkein tämän. Siitähän se sitten homma eteen. No niin, nyt on saatu lattia umpeen. Pellinpalat on tehty ja hitsattu ja hiottukin sen, mikä tarvii vai. Tässä on jännä, kun työkone on, mutta silti on niinku kitattu tämä, että on saatu tasaiseksi. Voi olla, että pitää itsekin kitata. Täällä on nyt semmoiset lommot aina kaikissa kohdissa, missä on tuossakin oli ottaa pultin reikiä. Laitoin umpeen, kun ei niitä tarvihin. Vanhat valokaaretkin on nyt ummessa täältä sivusta. Ja nuo on hiottu pois. Ja tosiaan isompana osana nyt tämä lattia tietysti. Tuossakin oli tuommoinen ovaalireikä ja pyöreitä reikä. Ja no tuon oli joku rälläkelä ottanut. En tiedä, onko tässä ollut kiinni sitten se alkuperäinen orbitrooli. Niin se on varmaan otettu johonkin palaan kanssa pois. Tuohon tein reikäsaalla sitten reijä, se tulee tuo keskinivelen tappi tuohon. Eli tämä keskinivel on sen verran korkea. Ihan vielä tiedä minkälainen tämä tapin yläreuna tulee olemaan. Jonkunlainenhan siihen pitää varmaan tehdä pulttikiinnitys tuohon, että se ei pyöri. Rasvashan täällä on niin tältä, näkyykö se tuossa, niin sillä on nippa tässä eturungossa. Niin ei tarvitse sen puolesta tänne päästä, mutta se kopin lattia tässä niin kuin melkein se makasi niin kuin tämän päällä. Tai näihin laittaa pienet tallat vielä, että se nousisi tästä irti. Ehkä voisi jonkun kumin laittaa tähän väliin, että sinne ei ainakaan pelti rupea rämisemään. Mutta tuota varten on tuossa lattiassa nyt tuo reikä. Nyt on tosiaan ummessa sen puolesta mitä tarvii. Koppi on edennyt tässä aika mukavasti.
On tosiaan nyt hitsattu nuo kaikki ja sisäpuolelta nyt putsasin aika paljon vielä noita kaikkia pehmukkeita pois. Sitä aika paljon jäi tuossa, niin tuo nyt oli ihan ok tuolla pienellä lastalla ja kuuma ilman puhaltimella, niin sai sen niin kuin enimmät siitä otettuun pois. Ja sitten tuo loppuliimajämä oli tosi ärsyttävä. Tämmöisellä puhdistusaineella ja sitten tuommoisella sienellä hankasin sitä tavallaan, että se meni märäksi, niin sitten se lähti sillä lastalla se liima aika hyvin ja loput sitten paperilla. Niin enimmät on nyt niin kuin saatu pois. Eihän tämän sisusta nyt tarvitse mikään täydellinen ollakaan. Tulee varmasti uutta mattoa, uutta pehmoketta ja maalit tuohon niskava. Sille nyt, että saisi perussiistiksi ja maali pysyisi nyt siinä sille mukavasti. Ja nyt ajattelin tässä näitä maallashommia pikkuhiljaa alkaa kevät tulemaan. Nyt on jo auringossa varmaan semmoinen 15 lämmintä. Voisi vähän miettiä maallasta, niin kävin kaivamassa tuolta pihalta tämän polttopuukärrin, minkä tein tuossa jo pari vuotta sitten jämäosista, niin jos tuohon nostaisi tuon kopin ja työntäisi pihalle ja kävisi maallamassa ja työntäisi takaisin sisälle sitten kuivamaan. Ruohonleikkurilla vejisen tuolta, kun tässä on tämmöinen pikkuinen ylämäki ja kumminkin lunta ja kaikki, niin ei sitä käsi yksinään tuolta olisi jaksanut mitenkään saada, niin ruohonleikkuri vaan perkeleen jakso. Pikkusen kuopi alussa vaan, sitten kun se sai tuohon vauhtiin, niin sehän tuli mukavasti tänne tasanttele asti. Ja onneksi tuli tehty näinkin leveä tasainen, niin pystyy tuolla moottorin nosturilla tässä laatan päällä työskentelemään, niin sain nämä roinat nostettuun painavimmat pois tästä, niin olokkaat nyt tuossa ulkona sen aikaa. Siinähän se nyt on ensimmäinen maallaskerta tehty. Eli pohja on nyt maalattu ja sisältä. Tää on tää sisäosa vähän silleen niinku, varsinkin tää lattiat ja nuo semmonen kohtuu ohut harso siellä, että sen verran, että nyt on yhtenäinen väri ja puhas, niin tarttus liimat sitten. Tulee tosiaan kuitenkin sitten laitettu niitä mattoja. Tuotakin nyt vähän silleen, sillä oli pari ruostepaikkaa, niin tosi ohuesti laitoin maalliin nyt tuonne vaan sen verran, että vähän on puhtaampi. Nythän se on koppi maalissaan sinne. Kuivannut jo pari päivää. Ihan ok tuli. Ja pakkelilla sain nuo enimmät epätasaisuudet ainakin pois. En varmaan pakkeli ole käyttänytkään sitten joskus 13-vuotiaana muistaakseni mankin tankkiin yritin yhden lommon saada peitettyn pakkelilla ja maalattu, että siitä on jo jokunen vuosi mennyt. Mutta tähän tarkoituksen välttää. Se on mukava nyt, kun se on yhdenvärinen ja puhas, niin aika sotkunen homma oli tääkin nämä lattiat ja kaikki nämä pehmukkeet reppi pois ja ruostet. Niin. Tämä nosturilla nostaa seuraavaksi tuo koppi tuosta pois ja laskee tuo rukki lavalle ja siirrytään roklalla ottamaan tuonne sivuun sitten asennusta. Saa tuon kärri sitten seuraavaa maallasoperaation varten tyhjäksi ja sitten työntää melkein tämä loppurunko tuohon paremmille paikoille ja ruveta pikkuhiljaa tekemään moottorin jakopäähuoltoa tähän. Joo, sanoisinko, että kopin viimeistely ja maallas on tehty. Toki siihen viimeistelyyn kuuluu vielä niin paljon kaikkea pientä juttua, mutta niistä
luultavasti tulee nuo puhaltimet ja tuommoiset vasta sitten, kun on muuten kone ajokunnossa, niin tehty vähän niin kuin jälkeenpäin. Niin tältä osin se on tehty.